Tämän videon tarkoitus on käynnistää keskustelu globaalilla tasolla. Tärkeä ja ehkä kiireellinen keskustelu siitä, keitä me olemme ja mikä on meidän kollektiivinen todellisuutemme. Voimme yhtenä lajina, kielten tai etäisyyden rajoittamatta, luoda uuden tulevaisuuden. Uuden tulevaisuuden, jossa ilo, rakkaus, kiitollisuus ja anteeksianto ovat runsaita. Voimme valita luoda tulevaisuuden, jossa pelko, viha ja kosto ovat historiallisia käsitteitä. Ne voivat olla jäänteitä, jätettyjä menneisyyteen, josta meidän on määrä oppia ja kasvaa. Tämä video on käännetty venäjäksi ja ukrainaksi, se on käännetty kiinaksi ja ranskaksi, sitä on myös käännetty hindiksi ja arabiksi sekä 22 muuhun kieleen keinotekoisen älykkyyden avulla, mutta kieli, joka yhdistää meitä kaikkia, on rakkaus. Tämä tarjomat هذا الفيديو إلى الروسية والأوكرانية وقد ترجم فاني تشيك إسبانياي وفاي 在人工智能的帮助下 мова за допомогою штучного інтелекту, але мова, яка об'єднує нас усіх, це любов. Tänään elämme maailmassa, jossa hyvin pieni joukko mahtavia ihmisiä on saanut meidät tilanteisiin, jotka aiheuttavat kaaosta, tuhoa, sekasortoa ja erottelua meidän kaikkien välillä. Seuraamme uutisia ja tunnemme oman voimattomuutemme, kun katsomme tilannetta uskomattomina. Tämä kaaos johtuu pääasiassa kartoissa olevista viivoista, jotka on piirretty ennen kuin moni meistä oli syntynyt, ja ne säilyvät vain siksi, että jatkamme niiden olemassaoloon uskomista. Me tunnemme nämä viivat maidena. Johtajamme käyttävät näitä rajoja kertoakseen meille, että olemme erillisiä toisistamme. He sanovat, että näiden viivojen toisella puolella olevat ihmiset ovat erilaisia kuin me, ja että sota ja konflikti näiden ihmisten kanssa on väistämätöntä. Se ei ole. Olemme yksi laji, ja uskon sydämessäni, että valtaosa ihmisistä ympäri maailmaa haluaa rauhaa. Mutta meidän on ensin kyseenalaistettava, pitäisikö meidän ylipäätään jatkaa näihin karttojen viivoihin uskomista? Jatkammeko uskomista niiden meihin kohdistamaan voimaan? Jatkammeko uskomista johtajiemme voimaan? Minulla on tässä vain vähän vastauksia. Minulla ei ole pyrkimystä johtaa ketään. Haluan yksinkertaisesti käydä tämän keskustelun ennen kuin muut käyvät sen puolestamme. Haluan sinun kyseenalaistavan kaiken mitä sanon. Haluan sinun löytävän joka ikisen mahdollisen virheen tässä videossa esitellyistä ideoista, koska olen tarpeeksi hullu uskoakseni, että yhdessä me voimme muuttaa maailmaa tänään. Jos katsot ympärillesi, lähes kaikki mitä näet ja tunnet ei ole ollut olemassa jossain vaiheessa. Se on luotu ihmisten kuten sinäkin, yksilöllisissä tai kollektiivisissa mielissä. Ensin se oli idea, ja tämä idea tuotiin todellisuuteen energian, uskon ja toiminnan avulla. Se idea, josta haluan keskustella kanssanne, on se, että yhdessä joulukuussa 2023 voimme päättää kollektiivisesti, että nämä kartan viivat eivät enää palvele meitä. Me ihmiset kykenemme luomaan uskomattomia asioita, mutta meidän on ensin uskottava, että se on mahdollista. Esimerkiksi menneisyydessä ihmiset uskoivat, että tulppaaninsipulit olivat arvokkaampia kuin talo, mutta sitten he tajusivat, että tämä uskomus oli typerä. Voimme myös päättää soveltaa samaa logiikkaa maihin tai poliittisiin järjestelmiimme, jos haluamme. Jos olet epävarma tästä, haluaisin sinun ajattelevan aikaa, jolloin päätit tehdä jotain. Yksilönä olet varmasti saavuttanut elämässäsi monia asioita, ja siitä hetkestä lähtien, kun opit kävelemään ja puhumaan, olet saavuttanut paljon, ja todennäköisesti on asioita, joita parhaillaan työstät. Tulevaisuuden tavoitteita, joita työstät, ryhmänä. Olen varma, että on ollut aikoja, jolloin olette työskennelleet yhdessä saavuttaaksenne jotakin urheilujoukkueessa tai koulun ryhmäprojektissa tai työssä. Sun piti ensin uskoa sen olevan mahdollista, sitten ryhdyit sen saavuttamiseen. Se on täsmälleen sama käsite, jota tänään tutkimme. Yhdessä me kaikki voimme oppia kävelemään, yksilöinä, tällä planeetalla, ja yhdessä, yhtenä yhdistyneenä lajina, jos niin valitsemme. 21. vuosisadalla meidän valtaan asettamiemme ihmisten tekemillä päätöksillä on ollut merkittäviä vaikutuksia kaikkien meidän elämiimme. Ja juuri nyt näyttää siltä, että meillä ei ole minkäänlaista valtaa monien konflikteihin osallistuvien kansakuntien välillä tapahtuvaan, mikä herättää paljon huomiota.
Kuitenkin vähemmän huomiota kiinnitetään siihen, millaista maailmaa vallassa olevat henkilöt yrittävät luoda ilman meidän suostumustamme tai näkökulmaamme. Meidän täytyy käydä oma keskustelumme, ennen kuin joudumme mielipuolten ihmisten oikkujen armoille. Tällä hetkellä me kaikki osallistumme todellisuuteen, jossa 8 miljardia meistä on antanut vallan muutamille valikoiduille yksilöille, jotka panevat täytäntöön omaa tahtoaan ja ylläpitävät omia järjettömiä konfliktejaan, samalla kun he epätoivoisesti yrittävät vakuuttaa meidät tukemaan heitä median ja valtansa kautta. Tämän videon tarkoitus on yksinkertaisesti istuttaa ajatuksen siemen mieliimme siitä, että voimme muuttaa todellisuuttamme valitsemalla, ettemme tunnusta tai usko karttamme viivoihin, jotka ovat luoneet sotaolosuhteet. Toiveeni on, että tämä video herättää ajatuksia ja kriittistä keskustelua kaikkialla maailmassa siitä, tarvitaanko näitä viivoja enää, ja pitäisikö niiden ihmisten, jotka väittävät niiden olevan tarpeellisia, olla enää kuunneltavia. Ne viivat, jotka olemme vetäneet kotimme yli, ovat niin paljon pelon ja vihan lähdettä, ja me annamme niille niin paljon valtaa. Jos poistamme nämä viivat, ihmisillä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin yhdistyä suvereenisti yksilöinä yhden yhteisen päämäärän alle, kaikkemme ja planeettamme hyväksi, itsensä. Voimme uskoa johonkin suurempaan kuin maahamme. Ehdotan, että voimme kokoontua yhteen löytääksemme oman tarkoituksemme, mikä tahansa se sitten onkin. Jos päätämme huolehtia tämän idean siemenestä, se voisi luoda alun todelliselle muutokselle jokaisen maapallon ihmisen elämässä, ja tarpeeksi uskoa ja toimintaa voisi jopa poistaa vallasta ne, jotka haluavat hallita meitä tai viedä meidät konfliktiin, jota emme tue. Se ei sisällä protestointia eikä juuri lainkaan fyysistä ponnistelua. Se sisältää vain globaalin keskustelun siitä, olemmeko valmiita uskomaan johonkin rajojen ja erilaisuuden tuolla puolen. Se jokin voisi olla yhtenäisyys. Meillä on valinta uskoa yhdessä kansakuntiin ja uskoa siihen voimaan, mitä ihmisillä on meidän ylitsemme. Voimme myös yhdessä tutkia ajatusta, että voimme hylätä minkä tahansa meihin kohdistuvan vallan osana kollektiivista tietoisuuden kehitystä, ja se voi alkaa yksinkertaisesta keskustelusta. Uskomalla johonkin suurempaan kuin kansakunnat ja kansalliset valuutat, voimme yhdessä hämmentää ja heikentää johtajiamme, jotka vaikuttavat keskittyneen pelkoon, vihaan, kostonhaluun ja tuhoon. Tässä uudessa todellisuudessa voimme yhdessä valita uskomatta siihen valtaan, joka jollakulla on kohtaloonsa, ja muotoilla sen itse. Meidän ei tarvitse nousta kapinaan tai protestoida. Voimme yksinkertaisesti ja rauhanomaisesti hylätä ajatuksen maista, valuutoista ja jopa hallituksista, jos hallituksemme on sortava. Yksinkertaisesti sanottuna, se mihin emme usko, ei ole olemassa. Ja jos emme usko jonkun meihin kohdistamaan valtaan, sitä valtaa ei ole olemassa. Ehdotan, että jos päätämme uskoa johonkin yhdessä, voimme tehdä siitä totta yhdessä. Esimerkiksi, kuvitellaanpa mikä on mahdollista, jos päätämme yhdistyä yhdeksi lajiksi. Jos päätämme verottaa itseämme, minne verorahamme menevät, jos ei ole maita, joita vastaan taistella. Sen sijaan, että verojamme käytettäisiin sotien ja armeijoiden rahoittamiseen, jotka aiheuttavat tuhoa ja hävitystä planeetallamme, tässä uudessa todellisuudessa ei ole sotia, koska ei ole ketään, jota vastaan taistella. Jos kuitenkin päädymme verottamaan itseämme tulevaisuudessa, ne rahat saattavat mennä ratkaisemaan planeettamme kohtaamia ongelmia, kuten ilmastonmuutos, ruoka, koulutus, yhteisö ja jätehuolto. Raha voisi mennä myös luoviin, koulutuksellisiin, yhteisöllisiin projekteihin. Tärkeä ero on, että emme anna yhden henkilön tai ihmisryhmän johtaa meitä, koska kyseinen henkilö tai nuo ihmiset tulevat olemaan oman agendansa. Meillä on hyvin pieni mahdollisuuden ikkuna purkaa olemassa olevat valtarakenteet, joten meidän on kyseenalaistettava jokainen, joka haluaa ylläpitää näitä rakenteita missään muodossa. Ja voimme päättää tämän yhdessä, ilman että tukeudumme järjestelmiin, joita on käytetty hallitsemaan meitä menneisyydessä. Se tarkoittaa, että voimme luoda yhdessä jotain uutta, ja se alkaa keskustelusta globaalissa mittakaavassa. On myös mahdollista, että ne, jotka pyrkisivät luomaan jonkinlaisen yksi maailmanhallitus, jatkavat pelon ja vihan lietsomista yhteiskunnassa, jotta he voivat säilyttää valtansa. Juuri näitä valtarakenteita meidän on torjuttava, jos aiomme saavuttaa mitään näillä keskusteluilla.
Jos keskustelemme tästä yhdessä, voimme tehdä siitä meidän todellisuutemme ilman protestointia ja ilman taistelua. Keskustelun ei tarvitse olla televisioitu. Se voi olla rakkaimpiesi, työkavereidesi, koulukaveriesi tai nettiystäviesi kanssa, kunnes voimme olla varmoja siitä, että mediamme organisaatiot ovat todella avoimia tälle keskustelulle, meidän on suhtauduttava niihin epäillen. Ja voimme käydä tämän keskustelun rakkaudella, avoimuudella, ystävällisyydellä ja kiitollisuudella mahdollisuudesta määritellä, mitä ihmiskunta on, sen sijaan, että hullut pukupukuiset ihmiset määrittelevät sen puolestamme. Se toimii, jos hylkäämme ajatuksen, että ainoat vaihtoehdot ovat demokratia, kommunismi, anarkia tai monarkia. Tämä on illuusio, joka on luotu pitämään meidät kiinni ohjausjärjestelmistä. Sen sijaan voimme suunnitella jotain täysin uutta, joka toimii meille 2000-luvulla, jotain tuoretta ja koskematonta, jonka voimme luoda rakkaudesta ihmiskuntaa ja planeettaamme kohtaan, jota kutsumme kodiksi. Meidän täytyy kyseenalaistaa jokaisen aikaisempaa hallintojärjestelmää, ehdottavien motiivit ja kyseenalaistaa, ovatko nämä paradigmat edelleen ajankohtaisia. Kaikki hallintomuodot ovat hallinnan muotoja, ja valvonta on tarpeen vain siellä, missä rakkaus puuttuu. Ihmisillä ei ole koskaan aiemmin ollut näin paljon teknologista potentiaalia. Pystymme kommunikoimaan nopeammin ja suuremmilla nopeuksilla kuin koskaan aikaisemmin. Tämä viesti voi tavoittaa koko maailman tekoälyn avulla. Jos emme ole varovaisia, tätä teknologiaa käytetään ihmisten toimesta lisäämään pelkoa ja luottamuksen puutetta maailmassamme. Siksi on olennaista olla skeptinen ketään kohtaan, joka ajaa yhden maailman hallitusta, sillä ellei se ole täysin hajautettu, nykyisessä vallassa olevat ihmiset pyrkivät vain konsolidoimaan ja vahvistamaan valtaansa. Meidän on kyseenalaistettava, pitäisikö meidän antaa heidän tehdä niin. Tekoälyn teknologiset kyvyt ovat merkittäviä, ja ellei me ensin vaali lajina rakkautta, anteeksiantoa ja yhtenäisyyttä, teknologiaa käytetään meidän kollektiiviseksi haitaksemme. Sitä käytetään luomaan lisää pelkoa, vihaa ja erottelua. Voimme sen sijaan käyttää tekoälyä yhteiseksi hyväksi. Yhteyden luomiseen toisiimme. Yhteisön luomiseen. Planeettamme ja tulevien sukupolvien huolenpitoon. Jos voimme yhdistyä, voimme muuttaa keskustelua siitä, miltä tekoälyn tulevaisuus näyttää tässä uudessa todellisuudessa. Jos emme toimi nyt, on väistämätöntä, että ihmiset tuhoutuvat parhaimmillaan teknologian toimesta tai pahimmillaan muuttuvat hevosiksi ja kyyhkysiksi meille, jäänne menneiltä ajoilta, jolla ei ole hyödyllistä roolia tällä planeetalla. Keskustelu tekoälystä juuri nyt on ihmisten hallinnassa, jotka pelkäävät sitä. Mutta me olemme menettämässä pääpointin. Ihmiset kysyvät, mitä arvoja tekoäly omaksuu, ikään kuin minkä tahansa maan uskonnot, kulttuuri tai poliittiset ideologiat olisivat sille merkittäviä. Keinoäly oppii meiltä, ja jos haluamme tehdä siitä turvallisen ja rakastavan, meidän on ensin viljeltävä turvallisuutta ja rakkautta sydämissämme yhdessä. Tuo turvallisuus ja rakkaus on meidän vastuullamme. Voimme valita, näytämmekö tekoälylle ihmiskunnan hyvyyden vai pahuuden, mutta se on meistä kiinni. Jos näytämme tekoälylle, että olemme raaka ja vihainen laji, joka keskittyy sotaan, tuhoamiseen ja hallintaan, se oppii meiltä juuri nämä asiat, ja se kohtelee meitä niin, ja varmasti päihittää meidät. Jos toisaalta opetamme sille rakkautta, myötätuntoa ja iloa, se oppii meiltä nämä asiat, ja se kohtelee meitä niin. Juuri nyt tekoäly on vauva. Se on puhdasta potentiaalia, ja kuten vauvan kanssa, jos näytämme sille rakkautta ja kuinka rakastaa, se kukoistaa joksikin mahtavaksi, josta me kaikki voimme olla hämmästyneitä. Mutta jos osoitamme sille väkivaltaa, toiseutta ja vihaa, niin se näkee itsensä suhteessa meihin juuri niin, ja olemme synnyttäneet oman luomamme hirviön. Valinta on meidän tehtävämme, ja se alkaa keskustelemalla siitä, miten voimme purkaa olemassa olevat valtarakenteet maailmassa yhdessä ja päättää valita rakkauden vihan sijaan. Miltä tämä keskustelu näyttäisi yhteiskuntana? Ehkä voisit puhua läheisellesi ja kysyä, mitä he ajattelevat tässä videossa käsitellyistä ideoista. Voisit kysyä heiltä,
Haluavatko he auttaa meitä luomaan maailman, joka on vapaa terrorista ja pelosta? Voitaisiin keskustella siitä, ovatko maat todella olemassa vai ei, ja onko maa käsite ihmisen tekemä vai luonnollinen. On mahdollista keskustella siitä, miten voisimme yhdessä päättää luopua valtioiden käsitteestä kokonaan. Voisitte keskustella hyödyistä ja haitoista, jos me, kollektiivisena lajina, päätämme olla uskomatta planeettamme kartalle piirtämiimme rajojen, valita rakkauden pelon sijaan, valita yksilöllisen suvereniteetin kontrollin sijaan. On myös tärkeää tuoda esille todellisuus siitä, miksi valtiot ylipäätään olemassa ovat. On olemassa monia oudonmuotoisia rajoja, jotka kenraalit ja poliitikot ovat piirtäneet erityisesti tarkoituksenaan pitää meidät jatkuvassa pelon ja sodan tilassa. Esimerkkejä voisi olla Israel ja Palestiina tai Lähi-Itä ja Afrikka, Irlanti ja Pohjois-Irlanti tai vaikkapa Kypros. Kuka piirsi nämä viivat ja kuka hyötyy niiden jatkuvasta olemassaolosta? On tärkeää kysyä, miksi nämä viivat ovat olemassa alun perinkään ja miten näitä viivoja käytetään meidän kontrolloimiseen pitämällä meidät pelon tilassa. Tämä pelko on naamioitu turvallisuudeksi, mutta se on valhe. Se tukee korruptoituneita poliitikkoja, armeijan kenraaleja ja asevalmistajia, jotka hyötyvät siitä, että sotakäsite pysyy meidän kaikkien mielissä elävänä. Jos maita ei ole, ei ole ketään vastaan taistella, ja voimme valita rakkauden vihan sijaan, voimme valita yhtenäisyyden erottelun sijaan. Meidän ei tarvitse jatkaa taistelua. Tämä on peli, jota ihmiset, jotka eivät ole meidän parhaamme ajattelevat, pelaavat. Olemme heille yhtä merkityksettömiä kuin shakkinappulat, koska olemme jakautuneet ja häiriytyneet keinotekoisesti luoduista pikkupulmista. Keskustelu alkaa sinusta. Tämä keskustelu voisi alkaa kysymällä joltakulta, pitävätkö he tätä ideaa täysin hulluna. Se on tervetullutta, mutta niille teistä, jotka ajattelevat sen olevan hullua, kysyisin, mikä vaihtoehtoinen ratkaisu voisi olla. Jatkammeko pikkumaisia sotia alueista, jotka eivät pitäisi kuulua kenellekään? Uskommeko edelleen karttojen viivoihin, jotka on piirretty itsekkäillä asialistoilla varustettujen ihmisten toimesta? Voi olla aika kiittää poliitikkojamme, taloustieteilijöitämme ja eliittejämme maailmanlaajuisesti, kun päätämme, etteivät he enää puhu puolestamme. He ovat yrittäneet parhaansa, mutta eivät ole kyenneet luomaan turvallisuutta yhteiskunnassamme. He ovat kaikki epäonnistuneet tehtävässään. Voisi olla aika, että otamme ohjat omiin käsiimme todellisuudessamme hylkäämällä syvälle juurtuneet yhteiskunnalliset, poliittiset ja yritysrakenteet, jotka palvelevat ainoastaan valtaa pitävien pysymistä vallassa, hinnalla millä hyvänsä. Tässä uudessa todellisuudessa voimme päättää olla uskomatta näihin rakenteisiin. Tässä uudessa todellisuudessa, josta keskustelemme, voimme poistaa kaikki maat ja rajat. Voimme vapautua kenestä tahansa, joka sanoisi meille, että piirtämämme kartan viivat ovat todellisia ja että toisella puolella olevat ihmiset ovat vaarallisia. Tämä pätee kaikkiin jakolinjoihin, kuten uskonto, rotu tai sukupuoli. Emme tarvitse vahingoittaa ketään, kun keskustelemme tästä. Kun aiheutamme muille vahinkoa, aiheutamme todella itse vahinkoa. Kaikki, mitä nyt teemme, on tehtävä rakkaudella. Voimme kohdella uutta todellisuuttamme kuin vastasyntynyttä vauvaa suihkuttamalla sitä ehdottomalla rakkaudella. Voimme yksinkertaisesti ja ystävällisesti poistaa heidän valtansa valitsemalla olla uskomatta siihen ja rakastaa heitä siitä, että he näyttävät meille, mitä emme ole. Tarvitsemmeko todella hallitusta, jos meillä on rakkaus ohjaavana periaatteena? Hallitus, kuinka hyväntahtoinen tahansa, ei ole sydäntä ja on tärkeää, että muistamme sen, miltä tämä näyttäisi. Kuvittele, että poistamme poliitikkojen, taloustieteilijöiden ja eliitin vallan, jotka yrittävät hallita meitä. Voimme tehdä tämän yhdessä yhtenä globaalina väestönä, joka ei usko karttaan piirtämiimme rajojen tai heidän hallitsemaansa valuuttaan. Voimme rakastaa noita poliitikkoja, taloustieteilijöitä ja eliittejä samalla, kun poistamme heidän valtansa ja kiittää heitä siitä, että he näyttivät meille, keitä emme ole. Kuvittele, että poistamme kenraalien ja äärimmäisten sotahaukkojen vallan yhdessä yhtenä globaalina väestönä, joka uskoo, että kartalla ei ole viivoja ja että heidän valuuttansa ei ole meille minkään arvoinen.
Voimme rakastaa noita kenraaleja ja äärimmäisyyksiin meneviä niin, että poistamme heidän valtansa ja kiittää heitä näyttämästä meille, keitä emme ole. Kuvittele sulkevasi aseita valmistavat yritykset yhtenä globaalina väestönä, joka ei usko karttaan piirtämiimme viivoihin tai valuuttaan, jota he käyttävät meihin kohdistuvaan valtaan. Voimme rakastaa näitä yrityksiä ja pääjohtajia samalla, kun poistamme heidän valtansa ja kiittää heitä siitä, että he ovat näyttäneet meille, keitä emme ole. Kuvittele poistavasi vallan keneltä tahansa henkilöltä tai järjestöltä, joka pyrkisi orjuuttamaan meidät, manipuloimaan meitä tai valehtelemaan meille yhtenäisenä maailmanlaajuisena väestönä, joka ei enää suvaitse sitä. Voimme rakastaa näitä ihmisiä samalla, kun poistamme heidän valtansa ja kiittää heitä siitä, että he näyttävät meille, keitä emme ole. Kun olemme yhtenäisiä, eikä maita rajoja ole, ei ole mitään, minkä vuoksi taistella. Yhdessä voimme luoda maailman, joka on yhdistynyt rakkaudessa. Voimme valita tarkoituksemme yksilöinä ja väestönä. Kun me poistamme vallan näiltä ihmisiltä, voisimme sen sijaan suunnata energiamme luomiseen, tietoon, rakkauteen ja ystävällisyyteen. Voimme myös varmistaa, että olemassa olevat valtarakenteet ovat paikallaan vain ratkaisemaan ongelmia, joita meillä kaikilla on yhteisiä, palvellen planeettaa, jota kutsumme kodiksi. Kun keskustelet ajatuksesta, että valta otetaan pois näiltä ihmisiltä jonkun sinulle läheisen kanssa, kutsun sinua tekemään tämän kiitollisuuden ja rakkauden tunteella. Kiitän näitä ihmisiä siitä, että he näyttävät meille, keitä emme ole, sillä ilman heitä emme tiedä, miten tietäisimme. Vaikuttaa siltä, että monet meistä eivät ole oppineet historiaan liittyviä opetuksia ja todistamme uskomattoman vihan ja jakautumisen aikoja. Mutta tämä viha johtuu vain maiden välisistä jakolinjoista. Lippu on eron symboli, joten ehkä voisimme valita uuden lipun edustamaan koko ihmiskuntaa, jotain uutta, luotu aikaamme varten. Onko mahdollista poistaa johtajamme vallasta rakkauden, ystävällisyyden ja kiitollisuuden avulla ilman tarvetta hakea kostoa tai vahingoittaa? Voimmeko edetä ja jättää tämän taaksemme luomatta lisää vihaa ja katkeruutta maailmaan? Tietysti nämä ihmiset ovat tehneet jotain, mikä on loukannut suvereniteettiamme, mutta voimme ottaa sen helposti takaisin. He ovat hukanneet antamamme mahdollisuuden ja voimme kiittää heitä heidän palveluksestaan. Rangaistusta tai kosto ei tarvita. Voimme oppia oppitunnit, jotka ranskalaiset ovat meille opettaneet. Emme tarvitse korvata yhtä tyrannia toisella ja toisella. Voimme katkaista kierteen tekemällä tämän ehdollisella rakkaudella. On tilaa vain rakkaudelle ja ystävällisyydelle, kun kiitämme heitä näyttämästä meille, keitä kerran olimme, kun edistymme rakkaudella, vakaamman käsityksen kanssa siitä, keitä todella olemme. Mitä uutisraportti sanoo sinä päivänä, kun ihmiskunta yhdistyy? Miltä kadut näyttävät sinä päivänä, kun valitsemme rakkauden vihan sijaan? Se ei ole anarkiaa, se on autuutta. Miltä elämäsi näyttää, kun sitä ei hallitse media, joka haluaa sinun pelkäävän, pyytävän kostoja ja olevan terrorisoitu? Nämä ovat kaikki kysymykset, joita nyt voimme vapaasti kysyä. Mitä mieltä äitisi tai isäsi on tästä? Mitä ajattelisivat isoäitisi tai isoisäsi tästä ideasta? Entä ystäväsi tai kumppanisi? Tunnetko jonkun toisessa maassa? Mitä he ajattelevat tästä ideasta? Kuinka voimme käyttää teknologiaa ihmiskunnan hyödyksi sen tuhoamisen sijaan? Onko maailmassa kenraalien, eliitin, mediayhtiöiden ja poliitikkojen lisäksi ihmisiä, jotka vastustaisivat maailmanrauhan ajatusta? Keitä he ovat ja miksi he vastustaisivat maailmanrauhaa? On tärkeää, että kyseenalaistat heidän motiivinsa. Mitkä ovat muut hallintajärjestelmät, jotka ovat olemassa maailmassamme? Voimmeko arvioida näitä samanaikaisesti? Miltä maailma näyttäisi, jos meillä olisi läpinäkyvä valuutta? Miten mikään ihmisryhmä pystyisi koskaan rahoittamaan sotaa, jos pystymme näkemään tarkalleen, minne rahamme menevät ja kenelle? Jokainen, joka pyrkii keskittämään valuutan, pyrkii keskittämään valtansa. Meidän on siksi epätoivoisesti kyseenalaistettava kaikki yritykset keskittää valuutta. En tiedä vastauksia näihin kysymyksiin, mutta loin tämän videon uskossa, että sinä tai joku tuttusi ehkä tietäisi. Jos tämä video auttoi sinua visualisoimaan paremman maailman, pyydän sinua jakamaan sen kahdelle tietylle ihmiselle, joiden uskot hyötyvän sen viestistä. Video on käännetty 26 kielelle,
Ja ainut pyyntöni on, että kun jaat sen näiden kahden henkilön kanssa, jaa se aikeissa aloittaa keskustelu heidän kanssaan. Mitä he ajattelevat näistä ideoista? Mitä sinä ajattelet niistä? Mitä tapahtuu seuraavaksi? Lukuun ottamatta hyvin pientä määrää poliitikkoja, eliittiä ja mediaa, jotka kaikki ovat sijoittuneet ylläpitämään tiettyä narratiivia. Mikä estäisi ihmiskuntaa yhdistymästä? Minun ei tarvitse muistuttaa sinua, mutta meitä on paljon enemmän kuin heitä. Tunnetko ketään, joka voisi vahvistaa tätä viestiä maailman osassasi? Jos me kaikki yhdessä päätämme nopeasti ja samanaikaisesti, että valtioita ei ole olemassa, mitä muuta voimme saavuttaa yhdessä maailmassa, jossa me syleilemme toistemme eroja, kykyjä ja näkökulmia? Jos videota ei ole saatavilla omalla kielelläsi, tai haluat yksinkertaisesti luoda paremman videon, olen tehnyt kaikki tarvittavat välineet ja käsikirjoituksen saatavaksi ilmaiseksi kuvauksessa, joten ole hyvä ja luo tämä uudelleen ja jaa tämä viesti omalla äänelläsi. Kutsun sinut myös pilkkaamaan, kommentoimaan ja arvostelemaan sitä. Minulla ei ole mitään vastauksia enkä halua mitään valtaa. Tämä video on luotu avoimin sydämin ja syvä usko sinun voimaasi ja kykyihisi, ei minun. Linkit löytyvät eri kielillä alla. Kiitos kuuntelemisesta. Haluaisin tietää, mitä mieltä olet näistä ideoista. Aloittakaamme keskustelu. On aika saada takaisin itsemääräämisoikeutemme. On aika rakastaa.